Tehkää parempaa tykää nyt. Ei perse. No vittu kun se vettäis vajareissa saatana viti kuunnella tommoista paskaa. Mä itse vielä kun uskonvuoteksi pitää koko ajan huutaa siitä, saadaan se paras. No vittu Ai miula? Mä oon paras. Vittu. Meri, eikö mikä vittu tän nimi? Siis. Masatronix yltää. Ja vittu Timo yltää. Teresa, ai miula, ai. Lähellä. Teresa, näytä nyt ne Samaa. tissit, siellä lupasit äsken, että nää nyt miula. Mut vittu, Just. kyllä mä teen parempaa sauja niinku vittu Aiko timppa? penty. Aiko timppa? Mä teen mä oon paras. Parempako timppa vittu vähän nyt? No ihan varmasti teen. Joo. Et usko. Etkö usko? Millä myös? Et vähän meikä. Anna Timpan numero, niin me voi soittaa sitä sähköpostia. Me lähdetään sen sähköpostia tälleen, niin me lähdetään sille, että me lähdetään joo, tässä on niinku tänne. Ihan koska vaan soitetaan. Kuuntele, tässä on niinku tää Pete vastine saatana. Tässä on vittu Pete vastine sun vittu parhaalle biiseille. Soitetaan. Niin ei pitäis olla Kyllä se lähdetty. Timo tietää itekin, et vittu saatana mä oon paras. Toi on oikea asenne. Pam pam. Onko YouTubessa niitä venäjän pätkä? Minä Pete luulen, että onko tänään YouTubessa pieni pätkä.